Moikka kaikille ja lämpimästi tervetuloa tänne. Tämä on Frami Live-lähetykseen. Mä oon Seinäjoen sisäänheittäjä Henni ja autan kaikkia tilaisuuksien järjestäjiä löytämään sopivat puitteet erilaisille tilaisuuksille täältä Seinäjoen seudulta. Meillä on yhteensä 14 erilaista kokous- ja tapahtumatilaa täällä. Ja tämä Frami, mitä nyt tänään, tai mihinkä tänään tutustutaan, niin on sitten yksi niistä. Ja meidän palvelu on tosiaan maksuton, pitää aina siitä muistaa sanoa kaikille. Tämä Frami sijaitsee tosiaan täällä kampusrannassa, ja kuten näkyy, niin täällä on aivan upeat, ihanat maisemat erilaisille tilaisuuksille ja tapahtumille. Seinäjoki virtaakin tuossa takapihalla, ja keskustan hotelleista ja noista muista tiloista ja rautatieasemalta on tänne suurin piirtein semmoinen kilometri puolitoista matkaa, eli tämä Frami sijaitsee kyllä todella hyvällä paikalla. Sitten tästä kampusrannasta löytyy myös Seinäjoki-sali, se näkyykin tuolla vastarannalla, ja sitten Seinäjoki-areena on myös tuossa ihan likellä, ja hetken matkan päässä on sitten myöskin oma SP-stadioni. Mutta sellainen lyhyt info tähän alkuun, eiköhän me lähetä sitten tonne Frami B-sisäpuolelle, ja Marika meitä sitten siellä odotteleekin ja kertoo sitten noista tiloista vähän tarkemmin. Marika tosiaan toimii täällä Framilla palvelupäällikkönä. Hello! No hei, moikka! Hei Henni! Hei parallaa! Tervetuloa Framille! Kiitos oikein paljon! Hei, haluaisitko sä ihan alkuun nyt kertoa lyhyesti, että kuka sä oot ja mitä sä täällä teet ja kauanko sä oot ollut täällä esimerkiksi töissä? Joo, eli mun nimi on Puhilaksen Marika ja työskentelen tosiaan Framin kokouspalveluissa ja oon ollut täällä nyt noin vähän yli 10 vuotta. Joo, kyllä. No hei, mitäs tästä Frami B:stä nyt löytyy? No meiltä löytyy täältä tämä todella ihana avara aulatila. Sen lisäksi tänne ympäriltä löytyy kokoustiloja. Täältä löytyy 7 kokoustilaa. Osa näistä kokoustiloista on semmoisia muunneltavia isompiin ja pienempiin kokonaisuuksiin. Lisäksi meiltä löytyy täältä ravintolatila ja sitten auditoriotiloja. Mahtavaa. Joo. Pitäisikö meidän lähteä kurkkaamaan heti ensimmäistä tilaa sitten tästä? Joo, vain sinne, ole hyvä, tuun perässä. Täällä on auditoriotilat. No niin, täällähän näyttää hyvältä. Joo. Eli tässä näkyy nyt tämmöinen meidän isoin auditoriokokonaisuus. Tähän mahtuu 405 henkilöä. Ja tämä on siitä kiva tila, että tätä pystyy sitten myös muuntelemaan eri kokoisiksi tiloiksi. Eli jos me halutaan sitten tätä jotenkin muuttaa, niin tämä voidaan jakaa 2 tai 3 eri kokonaisuuteen. Jos laitetaan 2 väliseinää kiinni, niin tähän keskiosaan meille jää semmoinen 205-paikkainen auditoriotila ja molempiin reunoihin meillä jää sitten semmoiset noin 90-99-paikkaiset auditoriotilat. Ja jos onkin semmoinen fiilis, että ei halua 3 auditoriota, vaan tarve on 2, vähän isommalle ja pienemmälle, niin voidaan laittaa vain toinen seinistä kiinni, jolloin meille jää 300-paikkainen auditorio ja sitten 90-paikkainen auditorio. Wow. Ja tästä menee ilmeisesti sitten aina niin kuin ne. Joo, seinät menee näiden keskirappusten. Keskimmäisen auditorion molemmin puolin on nämä rappuset, niin siinä on aina seinän paikka sitten tuossa rappusten vieressä. Kyllä. No tämä auditoriotila, kun on nyt hyvin muunneltavissa, niin miten sitten tämä lava? Pystyykö tälle tekemään jotain vai onko tämä aina näin? Joo, pystyy tekemään. Eli tämä on nyt semmoinen perussetti, jota me tällä hetkellä nähdään täällä, nämä pöydät. Mutta nämä voi tosiaan purkaa halutessaan täältä poikes ja tänne voi tuoda tilalle sitten esimerkiksi vaikka tuoleja tai sohvaryhmiä tai sohvia, vähän sisustaa erilaisilla matoilla, nojatuolilla, lampuilla. Tai yksi vaihtoehto on kokonaan se, että jätetään vaan toi meidän puhujanpönttö tai jopa niin, että tuodaan vaan pystypöytä tähän. Eli tälle pystyy halutessaan tekemään vähän erilaisia asioita. Ja jos haluaa jonkinlaista tunnelmaa tuoda tähän, niin tästä etuosasta saa himmennettyä näitä valoja tai niin, että ne on kokonaan pois. Ja tänne pystyy esimerkiksi LED-kannuilla tuomaan sitten semmoista väriä ja tulee ihan omanlainen fiiliksensä. Et jos tilaisuudella on vaikka joku teemaväri, niin LED-kannuilla voi tuoda sit sitä teemaväriä tänne auditorioon. Samoin noihin auditorion ihan reunimmaisiin rappusiin, jotka on noilla seinillä, niin voi tuoda niitä LED-kannuja ja tavallaan tuoda sitä tapahtuman väri-ilmettä siihen. Joo. Toi olikin hyvä pointti ja sitten tästä hyvänä aasinsiltana, että miten tekniikka, mitä kaikkea tästä tilasta löytyy jo valmiina ja entä jos haluaa jotain lisää niin mitä sitten?
Meiltä löytyy valmiina täältä tosiaan äänentoisto ja sitten löytyy eri määrä mikrofoneja, löytyy ihan tuommoisia puhujapöntössä olevaa mikrofonia, pöytämikkiä, kapulamikkiä tai sitten ihan semmoista päähän laitettavaa Madonna-mikkiä. Ja lisäksi täältä löytyy semmoinen yleiskamera, ja sen yleiskameran voi liittää esimerkiksi Zoomiin tai Teamsiin. Yleiskamera tarkoittaa sitä, että se ottaa tuolta takaseinästä meiltä semmoista yleiskuvaa tästä tilasta. Siinä pystyy vähän niin kuin zoomailemaan sitä, että näyttää vaan puhujaa. Mutta se, miksi se on yleiskamera, niin se ei ole semmoinen mikään tarkka, vaan se on semmoinen, että sä näet vähän niin kuin tästä tilasta, mitä täällä tapahtuu, mutta mitä esimerkiksi materiaaleja sillä kameralla, se ei ole niin tarkka, että niitä sä et pysty sillä kuvaamaan. Sitten jos olisikin semmoinen tarve, että asiakas haluaa, että tämä striimataan tai että tämä tallennetaan, niin sitten suosittelen ottamaan meidän yhteistyökumppanin mukaan. Ja meillä on yhteistyökumppanina semmoinen paikallinen kuin Luova Tehdas Oy, ja heiltä löytyy semmoiset monikameratuotannot. Tai jos on semmoinen tarve, että asiakas haluaa, että tässä tilaisuudessa on mukana teknikko täällä fyysisesti paikan päällä, niin heillä on myös tämmöinen lisäpalvelu sitten olemassa. Eli siitä ei tarvitse sitten yhtään murehtia tapahtuman aikana. Ei. No hei, kerropa jotain konkreettisia esimerkkejä onnistuneista tilaisuuksista ja tapahtumista täällä Framilla. Meillä on ollut paljon tietenkin täällä onnistuneita tilaisuuksia. Täällä on ollut isoja seminaareja, täällä on ollut koulutuksia, täällä on ollut yritysten lanseeraustilaisuuksia, on ollut yhtiökokouksia, sitten täällä on väitöstilaisuuksia ja sitten täällä on aika paljon erilaisten niin kuin juhlapuheita on pidetty täällä. Joo. Että monenmoista ja aina tietysti kannattaa kysyä sitten lisätietoja, että minkälaiset tilaisuudet onnistuu. Kyllä. Me ollaan joskus myös tehty sillä tavoin, että jopa tästä tilasta on tehty studio, eli on tyhjätty tämä etuosa kokonaan pois ja tehty studio niin, että tässä on korkea tila, hyödynnetty se studiotilana ja sitten se kameratuotanto on ollut tuolla istumaosiossa, eli tämä taipuu aika moneen juttuun. Ja sitten kun säkin olet ollut täällä jo kauan hommissa, niin osaa jo suositella ja tietää, että miten ne tapahtumat ja tilaisuudet täällä sujuu. Kyllä, juuri näin. Pitäisikö meidän käydä siellä kokoustiloissa sitten seuraavaksi? Eli täältä auditorion vierestä löytyy nyt sitten 2 kokoustilaa, hyvin lähellä auditoriota. Eli meiltä löytyy täältä tämmöinen Swingi-niminen kokoustila. Ja tämä on tämmöinen meidän vihreä tila, hyvin valoisa ja avoin. Täältä löytyy istumapaikat 20 henkilölle näistä pöydissä ja tuoleissa. Lisäksi tästä tilasta löytyy keinuja. Henni sieltä löysikin heti itsellensä keinun. Pakko heti koittaa. Joo. Ja sitten meiltä löytyy raheja täältä. Ja sitten ehkä erikoisuutena meillä on tässä tilassa tämmöinen ihana potkukelkka keinutuoli. Ja tämä on silleen kiva tila, että monessa seminaarissa tämä tila on saattanut olla semmoinen hiljentymistila. Eli jos on tarvittu osallistujille, no miksei toki järjestäjillekin, mutta jos on haluttu osallistujille tarjota semmoinen hiljentymistila, rauhoittumistila, niin tämä on voinut olla semmoisessa käytössä. Toki tämä on myös saattanut olla seminaareissa ihan semmoisena tukitilana. Täällä on saattanut olla myös jotakin ihan pieniä workshoppeja tai rinnakkaissessioita. Ja tällä tilalla on oikeastaan, voisi sanoa, ei ehkä pikkuveli tai isoveli, mutta semmoinen kiva veli tuossa naapurissa, niin käydään katsomassa sitä. Se on sitten semmoinen Einstein-tila. Eli tämä meidän Einstein-tila on myös värikäs tila, henkilömäärältään samankokoinen kuin tuo Swingi, eli istumapaikat pöydissä 20 henkilölle. Tästä tilassa on erityisen hyvää se, että täällä on helppo itse myös siirrellä näitä kalusteita ja täällä voi tehdä semmoisen järjestyksen, mitä itse haluaa. Ja molemmat tilat on todella lähellä tuota auditoriota, joka on helpottava siinä mielessä, että jos on niitä isoja seminaareja ja tarvitaan niitä rinnakkaistiloja lähettyville, niin ne on ihan tässä muutaman metrin päässä auditoriosta. Tämä on kiva siinä mielessä. Ja sitten meiltä löytyy muitakin tiloja toki, että voidaan lähteä tuonne yläkertaan. Meiltä löytyy sieltä semmoinen Bell Marcon Watt Edison, joka on jaettava tila. Ja tässä näkyykin nyt, kun me kävellään tuonne, että etäisyydet tiloilla on siis todella pienet. Eli tämä Frami B-osa on tämmöinen pyöreä rakennus. Ja tässä on kivaa, että tämä aulatila on tässä rakennuksen keskiosassa ja kaikki toiminnot löytyy sitten tästä ympäriltä. Ja tämä on avoinna tuonne toiseen kerrokseen, eli vaikka puhutaan, että tilat on toisessa kerroksessa, niin ne ei ole missään kaukana monen seinän ja mutkan takana, vaan ne on ihan oikeasti tässä lähellä ja tästä on näköyhteys tästä ykköskerroksesta myös tänne kakkoskerrokseen. No mikäs on sun lempparikokoustila näistä kaikista? Voiko tällaista edes kysyä?
No ei ehkä voi, mutta ehkä tosta, se riippuu niin siitä tarpeesta, mutta mä tykkään ehkä tuosta Frami B-osan nyt näistä, mitä on tutustuttu, niin tuosta Einstein-tilasta eniten, ihan vaan sen takia, että se on niin energisen värinen. Ja siinä tulee jotenkin niin itsellekin pirteä olo aina, kun sinne menee, kun siellä on se Einstein-hahmo myös siellä seinällä. Mutta nyt me tultiin tosiaan tähän meidän Bell Marcon Watt Edison-tilaan. Tämä kokonaisuus, miten tämä on nyt auki, niin tämä on tuonne 54 henkilön kokonaisuus. Mutta tätä voi myös sitten, jos haluaa, niin jakaa pienempiin osuuksiin. Eli tämän voi jakaa 4 kokoustilaan, jolloin me saadaan 10-18 hengen kokoustiloja 4 kappaletta. Ja sitten jos halutaankin, että on 2 tilaa, niin suurin piirtein, missä mä seison nyt, että tässä kohdassa tähän saa väliseinän, niin meillä jää tälle puolelle 34 hengen kokoustila ja sitten taas tälle puolelle 20. Ja nämä on aika paljon seminaarien käytössä, että jos on vaikka tilanne, että on 300-paikkainen auditorio ja toinen auditorio, mikä jää sinne vielä, on 90-paikkainen, niin on vaikka rinnakkaissessioita ja on tarve vielä vähän pienemmälle rinnakkaissessiolle, niin tämä on saattanut olla semmoinen tila. Tai sitten nämä on ollut ihan ryhmätyötiloina, riippuu ihan niin paljon tilaisuuden luonteesta. Joskus on ollut jopa niin, että meillä on näytteleasettajia niin paljon, että on tarvittu vielä noiden aulatilojen lisäksi tiloja, niin silloin myös tätäkin on hyödynnetty. Eli hyvin monipuolisia tiloja. Ja tämän vieressä on aivan ihana tila, semmoinen edustustila. Voidaan mennä sitäkin katsomaan. Joo. Niin kipsutellaan tästä. Meinasinkin kysyä, että onko tässä Frami B:ssä jotakin sellaista vippitilaa tai loungea tai tällaista? Joo. No, tämä sauna-edustustila toimii myös VIP-tilana. Tämä on aika paljon ollut isoissa seminaareissa. Tämä tila on ollut puhujien ja järjestäjien vähän omana semmoisena päkkärinä, taukotilana. Jos on ollut semmoisia tilaisuuksia, että tilaisuuden aikana on täällä Framilla järjestetty lehdistötilaisuuksia, niin tämä tila aika usein on toiminut myös lehdistötilaisuuksien järjestämispaikkana. Tämä on kyllä upea. Joo, ja tämä tila on siinäkin mielessä kiva, että jos on vaikka iltatilaisuus seminaaripäivän jälkeen, järjestäjät ei ehkä ehdi sinne hotellille, niin meiltä löytyy tosiaan täältä 2 saunaa ja pukuhuonetilat, suihkut. Järjestäjä voi halutessaan täällä sit myös valmistautua sitä iltaa varten, jos se aikataulu on niin tiukka, ettei ehdi käydä hotellilla, tai mahdollisesti jos järjestäjä on täältä päin ei ehdi käydä kotona, niin sitten voi täällä. Ja tänne pystyy sitten tosiaan tilaamaan tarjoiluja, ei ole väliä onko päivätarjoilut vai iltatarjoilut vai mitkä, niin tänne onnistuu myös sitten ne. Ja tästä on tosi kaunis näkymä tuonne kampusrantaan. Tämä on siinäkin mielessä ihana tila. Joo, ja ihanan valoisa ja jotenkin viihtyisä. Kyllä, tämä on ihana. Tähän pöydän ympärille menee 16 henkeä ja on toi sohvaryhmä tuossa, niin noin 5-6 henkilölle. Ja tarvittaessa saadaan tänne muutamia lisäpaikkoja, jos on sellaista tarvetta. Ja eikös näitä kalusteita ole käytetty myös sitten siinä Frami B:n siellä auditorion lavallakin jossakin paneeleissa ja muissa? Joo. Jos on ollut sellainen tilanne, että tämä ei ole minä virallisena tilana, korkeintaan päkkärinä, niin täältä on voinut ikään kuin irrottaa kalusteita, niin välillä on ollut sit myös täältä kalusteita siellä etuosassa panelisteilla. Meiltä löytyy jonkun verran tämmöisiä nojatuoleja, tuoleja ja sitten on semmoisia sohvaryhmiä, mitä pystytään hyödyntämään. No niin. Joskus on tehty sit myös niin, että jos asiakas on halunnut, niin on saatettu kysyä jotakin huonekaluliikettä esimerkiksi sponsoriksi ja sitten on voinut sellaisesta tulla myös kalusteita. Ratkaisut löytyy niin, siihenkin. Joo, ratkaisut löytyy. No hei, meillä on tullut ennakkokysymys. Joo. Ja monesti seminaarien yhteydessä on näytteileasettajia ja semmoista, niin löytyykö täältä Frami B:stä sitten näytteileasettajia? Joo, löytyy. Tiloja. Eli täältä nyt ylhäältä kivasti näkyykin tämä meidän aulatila, minkä näköinen se on. Tässä aulatilassa on tilaa sen verran, että jos halutaan, niin 25-30 standipaikkaa saadaan tähän mahtumaan. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että siirrellään täältä toki kalusteet tietysti osittain poikes. Meiltä löytyy omasta takaa nämä taittopöydät, saadaan sähköt vedettyä standipaikoille. Sitten sen, miten se asiakas on toivonut, niin järjestellään tätä. Joskus on niin, että nämä tarjoulupöydät, jotka nyt on tässä keskiosassa, joskus on niin, että halutaan ne poikes, että sekin on myös sitä näyttelijäasettajatilaa. Ja joskus on sitten niin, että ne halutaan taas, että ne on tuossa. Siinä on ehkä semmoinen hyöty, jossa jätät tarjoulupöydät keskelle tähän, niin ne osallistujat ei karkaa heti tuonne ravintolaan kahville, vaan ne jää pyörimään myös tähän ja samalla ne pyörii niillä standipaikoilla sitten.
Ja halutessaan myös sitten, että jos tämä aulan tila ei riitä, niin tähän yläaulaan, joka myös näkyy, niin me saadaan tänne yläaulaan semmoinen 5-7 standipaikkaa myös, jos on tämmöinen tarve. Kyllä. Joo. Mitäs muuta tässä aulatilassa voi järjestää kuin seminaarien näytteille asettaja hommaa? Mitä tässä esimerkiksi on ollut niin kuin vuosien aikana? Meillä on ollut tässä aika paljon aamiaistilaisuuksia, prekuja. Sen lisäksi tässä on ollut iltapainotteisia cocktailtilaisuuksia. On voi olla vaikka niin, että on yrityksellä jotain seminaarityyppistä, koulutustyyppistä tai jotakin lanseeraustyyppistä tuolla auditoriossa, mutta halutaan vaikka tilaisuuden alkuun asiakkaille järjestää koktaili, niin ne onkin ollut tässä aulassa. Sitten on siirrytty vasta auditorioon. Tai toistepäin, että tilaisuuden lopussa niin sitten on aluksi auditoriossa ja sitten ollaan tässä aulassa. Sen lisäksi meillä on ollut tässä juhlia, on ollut yritysten juhlia, mutta myös yksityisten juhlia. Tässä on ollut häitä, tässä on ollut pikkujouluja, kevätjuhlia. Me saadaan aika kivasti tähän aulatilaan bändille oma tila, jos halutaan DJ:tä. Ja illan hämärtyessä tähän saa tosi hienosti LED-valokannuilla myös semmoista omanlaista tunnelmaa ja fiilistä tähän tilaan. Joo. Joo. Sä puhuitkin noista tarjoiluista tuossa, niin pitäisikö meidän käydä katsomassa vielä tuota ravintolaa tuossa Käydään alhaalla, alakerrassa? Joo. Eli meillä on tosiaan Compass Groupin ravintolat täällä, ja tässä B-osasta meiltä löytyy tämän niminen kuin Ravintola Raitti. Ja heidän kautteen saa sitten ihan kaikki mahdolliset tarjoilut, mitä haluaa, eli ovat tämmöinen kaiken palvelun ravintoloitsija meillä täällä. Eli kokouksiin onnistuu kahvitukset, lounas, päivällinen, illalliset, ja pystytään räätälöimään valmiista menuista asiakkaan toiveita, mitä ikinä halutaan oikeastaan, että kaikki onnistuu. Ja onnistuu myös viikonloppuisin, että ei ole väliä, onko kokousta tai seminaaria arkena viikonloppuna illalla. Joo, onnistuu. Eli he ovat myös viikonloppuisin, jos on tilausta päällä tarvetta, niin tulevat myös viikonloppuisin tänne meille toteuttamaan näitä. Ja tästä te näettekin nyt, täällä on aivan ihanat maisemat täällä Ravintola Raitissa, eli tästä aukeaa tonne kampusrantaan isot ikkunat. Ja siinä on iso terassi myös, eli täällä kokouspäivän aikana pystyy hyödyntämään myös aamukahvituksia ja lounaita tuolla terassin puolella ja iltapäiväkahvituksia. Ja jos on vaikka semmoinen seminaari, että halutaan, että ihmiset käy vähän taukojumppaamassa, niin on tuolla ulkona järjestetty myös pieniä taukoja ja keppijumppiakin. Joo. Joo, että sekin on ollut ihan hauska. Tässä auditoriossa on tällä hetkellä istumapaikkoja 250. Se rupeaa olemaan ehkä aika maksimikapasiteetti tämän ravintolan sisällä, mutta tuon aulan istumapaikat mukaan lukien, niin semmoinen 405 hengen auditoriotilaisuus saadaan, sanotaanko tunti, 1,5 tuntia, niin on se aika, millä me saadaan se lounastajat menemään tämän läpi, että kaikki saa ruoan ja osa voi tutustua näyttelyyn ja sitten taas vaihtaa vuorostaan sitä ruokailua. No meillä on tullut ennakkokyssäri myös tähän liittyen. Okei. Jos täällä järjestää tilaisuutta, niin miten omat tarjoilut? Saako tuoda omia tarjoiluja vai kuinka niiden kanssa sitten toimitaan? Meillä on tämän ravintoloitsen kanssa sellainen sopimus, että heillä on yksin oikeus toteuttaa täällä Framin tiloista tarjoilut, eli meille ei omia tarjoiluja voi tuoda. Joo. No sitten jos on tämmöinen seminaari tai mikä vaan tilaisuus ja täällä ollaan aamusta iltapäivään ja vietetään päiväaikaa, niin miten sitten nuo iltajuhlat ja muut? Suositteko te, että täällä ollaan vai mitenkä sitten iltakekkereitä? Joo, no totta kai meillekin saa jäädä. Ollaan tehtykin sellaisia, että on yhtäkkiä keikautettu tämä hienoksi iltatilaisuuspaikaksi. Meiltä löytyy myös tuosta Frami D-talon puolelta, jossa me ei nyt tänään käydä, semmoinen noin 100 hengen ravintola, joka toimii myös ihan mahtavana illallispaikkana. Mutta toki ihan rehellisesti voin sanoa, että kaupungissa on ihan todella mahtavia muitakin paikkoja, missä pystyy iltatilaisuuksia järjestämään. Että ehkä sen seminaariosallistujan näkövinkkelistä voisin ajatella, että jos meillä ollaan päivä, niin on ehkä kiva illaksi siirtyä johonkin muualle. Niin näkee sitten kaupunkia ja tilojakin vähän eri lailla. Joo. No mulla olisi sulle vielä tässä ihan viimeisiä kysymyksiä, tai oikeastaan viimeinen kysymys. Okei. Jos nyt sun pitää sanoa Framilta top 3 asiaa, mitä ainakin pitää muistaa tästä Frami-B:stä, niin mitkä ne on? No ehdottomasti kannattaa muistaa se, että meille on todella helppo tulla keskustasta ja rautatieasemalta. Se on vaan tuosta yhtä reittiä, mitä tuossa alussa kuvasitte. Ollaan siis helposti saavutettavissa. Toinen asia on ehkä se, että kaikki asiat täällä Framin sisällä, kun pääsee tänne asti, niin on todella lähellä toisiaansa. Eli täällä sisällä sä et pääse enää eksymään minnekään.
Ja kolmantena on ehdottomasti se, että meillä on täällä todella ihana henkilökunta, joka on valmiina palvelemaan ja auttamaan. Sekä hädässä ja jopa mikä hätäkään, niin ollaan valmiina auttamassa asiakkaita. Niin Nämä on kyllä. ne 3. Ja ratkaisemassa ongelmia, joita Kyllä. tässä kerran saatiinkin todistaa ja kaikki meni mahtavasti. Kyllä. Joo, mutta hei, tämä live oli tässä. Kiitos oikein paljon, että olette ollut linjoilla ja kiitos Marikalle, Kiitos että teille. tulit tänne haastatteluun. Ja sähköpostissa tulee perästä sitten palautekysely. Toivon, että siihen vastailette ja tallenne myös tulee sitten sieltä. Mutta ei kai tämän kummempaa. Joo. Katsotaan, mistä syksyllä sitten lähetystä ehkä tulee. Kiitos ja hyvää kesää. Moikka! Moi moi!